Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Tämän viikon alussa työ- ja elinkeinoministeriöstä väläteltiin, miltä veronmaksajien rahoilla sikailuun kytkeytyvä suomalainen virkamiesdespotismi näyttää, kun TEMin kansliapäällikkö Jari Gustafsson ilmoitti kollegoineen nousseensa kapinaan ministeriön jakamien apurahojen suhteen. Jos oli Gustafsson pöyristynyt Lindströmin antamalla mandaatilla toimineen erityisavustajan ohjeesta karsia tuettavien yhdistysten listaa, niin mä oon pöyristynyt Gustafssonin seuraavista sanoista. Ja mä lainaan. Joudumme ministeriössä kuitenkin miettimään, mihin asti virkamiehet hyväksyvät poliittista ohjausta. Eivät virkamiehet toimi vain niin, että käsky on käsky ja se toteutetaan. Meillä on vahva oma etiikka. Toki jokaisella on oikeus vaikka irtisanoutua työstä ja toimia niin sanottuna whistleblowerina, jos työnantajan toimintatavat ylittää omien eettisten periaatteiden rajat. Mutta jos ministeriön virkamies katsoo oikeuksen tehdä ministeriohjeistuksen vastaisia päätöksiä omaa ideologiansa pohjalta, niin mihin tätä demokratiaa tai edes ministeriä avustajinen mahdetaan tarvia? Ehkä kaikki ministeriöt voitaisiin vaan siirtää poliittisilla päätöksillä nimettyjen virkamiesten johtamiksi, kun näyttää demokratia muuten tuottavan vääriä tuloksia. No, ei tietenkään vaan. Virkamiesten tehtävä on suorittaa hallinnollinen työ, ei suinkaan toteuttaa itteensä vapaasti ilman kansanvaali suomaa mandaattia. Suomalaisessa parlamentarismissa poliittista päätöksentekoa ohjaa, tai ainakin pitäisi ohjata, vaaleilla valitut kansanedustajat ja heidän keskuudestaan valitut ministerit. Virkailijoiden tehtävä on ennemminkin taipua, nimenomaan taipua poliittisten tuulien mukana, eikä suinkaan tehdä eturyhmäpolitiikkaa henkilökohtaisten mielihalueensa ohjaamana. Gustafsson toki vetosi yhdenvertaisuusperiaatteeseen, mutta jos se estää tekemästä poliittista ohjausta tukien suhteen, niin vaihtoehdoksi jää joko olla koskaan leikkaamatta mitään kolmannen sektorin tukia, tai leikkaamalla ne kaikki pois. Joten mun mielestä mieluummin leikataan ne kaikki, kun jatketaan veronmaksajien rahojen haaskaamista. Mä ainakin vierastan tällaisia kyseessä olevia etniseen segregaation perustuvia julkisrahoitteisia kansalaisjärjestötoimijoita. Jos halutaan kotouttaa esimerkiksi somaleita, niin silloin pitäisi unohtaa tuollainen rotuerottelulta haiskahtava värkkäminen ja tehdä asioita tavalla, jotka oikeasti johtaa suomalaisen kielen oppimiseen ja kulttuurihyväksymiseen ja sitä kautta taloudelliseen turvaan työllistymisen kautta. Kielitaito, työllistyminen ja nuhteettomuus on ainoita relevantteja kotoutumisen mittareita, mutta paradoksaalisesti Suomessa ne on just niitä asioita, joista puhuminen halutaan idealististen maailmanparantajien toimesta leimata rasismiksi. Meillä toki puhutaan jatkuvasti kotouttamisen ongelmista ja kotoutumisen epäonnistumisesta. Erityisen huono tilanne on somaleilla, joiden keskuudessa nykyiset kotouttamismallit on johtaneet vain reilun 20% työllisyysasteeseen ja aivan katastrofaaliseen huoltosuhteeseen, jolla se seurauksena mikä tahansa ihmisyhteisö kuolisi nälkään ilman ulkopuolista apua. En mä halua nyt nostaa yksittäistä ihmisryhmää tikun nokkaan, mutta eikö tällaiset tilastot ole selkeä merkki siitä, että nykyiset kotouttamismetodit on yksinkertaisesti vääriä ja ne tulee lopettaa. Näihin väärin tapoihin kuuluu olennaisena osana miljoonien eurojen kaataminen kolmannelle sektorille, joka on kehittänyt verorahojen kuppaamisesta aivan oman teollisuuden. Alaa, työllistää itteensä miljoonilla euroilla vuosittain. Maahanmuuttajaryhmän X keskinäisen harrasteiden tukeminen ei ole mitään kotouttamista, vaan nimenomaan heidän sulkemista kulttuurisen kulakiin, jonka sosiaalisesti eristävät ajat estää pääsemästä osaksi ulkopuolista yhteiskuntaa. Tässä tapauksessa suomalaista yhteiskuntaa. Mä esimerkiksi Yhdysvalloissa asuessa kävin Suomi-Amerikka-seuran tapaamisissa ja mielenpainuvimpana kokemuksena ehkäpä kökkäjäiset DC:n Suomen suurlähetystössä, missä tutustuttiin, puhuttiin suomeen, saunottiin ja ryypättiin. Olo oli erittäin kotosa ja hauskahan siellä oli viimeisen päälle, mutta en mä nyt eläessään kehtaisi väittää, että kyse olisi ollut jotenkin kotoutumista tukevasta toiminnasta. Päinvastoin. Oikeasti sitä kotouttavaa toimintaa oli hengällä jenkkiläisten kavereiden kanssa, käydä koulussa ja töissä ja opetella normaali arjen kautta sitä, millaista on olla ja elää Yhdysvalloissa. Jos mä olisin koko 3 vuotta potkinut palloa suomalaisten ekspatriattien kanssa, opetellut lastenleikkejä jonkun vitu heissuli veissuli kukkahattu tanttara runopiirissä tai istunut jonkun tukirahoilla elävä iilimadon työpajassa puhumassa suomea, niin
Eihän mä nyt uskaltais ääneen sanoa eläneeni Yhdysvalloissa. Aivan varmasti mulla olisi ollut merkittäviä ongelmia sopeutua sinne ja oppia kieltä ja löytää töitä. Mutta sellaista mahdollisuutta mulle ei siellä onneksi annettu, ja hyvä niin. Ja muutenkin suomalaisessa maahanmuuttopolitiikassa on valloilla aivan mielipuhollinen ajatus siitä, että on nimenomaan suomalaisen yhteiskunnan tehtävä kotouttaa. Sen sijaan, että katsottais maahanmuuttajan velvollisuudeksi kotoutua. Suomessa tehdään valtava karhunpalvelus maahanmuuttajille alentamalla heidät tukirahahakemusten täyttöön erikoistuneiden kansalaisjärjestöaktiivien lemmikeiksi, joilta vie edellytykset kotoutua ja nousta omalla työllään menestyviksi oma onnensa sepiiksi. Näiden maahanmuuttajien tulevaisuus tuhotaan hyvää tarkoittavien hölmöjen rakentamilla tulonsiirtoautomaateilla, ja vaikka asian faktisuutta ei ole tilastosta vaikeaa lukea, ei sitä tunnuta Suomessa ääneen myönnettävä. Ja se on yksi syy, miksi nuo Lindströmin leikkurissa olleet tuet olisi ehdottomasti pitänyt leikata, kuten niin moni muukin ministeriöiden jakama järjestöavustus. Se voi kuulostaa rujolta, mutta kattokapa vaikka sosiaali- ja terveysministeriön tai työ- ja elinkeinoministeriön nettisivulta, millaisia projekteja, toisin sanoen niiden vetäjiä, nääkin verorahoilla elätä. Nopealla laskemisella tuli vastaan 100 erilaista lehteä, mukaan lukee sellainen helmi kuin Noon Viestintä Oyn viestintäammattilaisten aikakausjulkaisu Huili, 10 000 euron tuki vuodelle 2017. Pari lehteä ja pari blogipostausta per vuosi. Mukana tukieläitten listalla on myös umpivasemmistolainen Voimalehti, 50 tonnia, Naisasialiitto Unionin Tulvalehti, 24 tonnia, sekä tietysti kaikkien kestosuosikki, itseään sadan komitea ja Suomen Rauhanliittoa lähellä olevaksi, mutta silti poliittisesti sitoutumattomaksi julistava ydinjulkaisu, 20 tonnia. Ja nämä esimerkit on vain pieni pintaraapasu niistä miljoonista euroa, jolla kolmatta sektoria elätetään. Mä oon tehnyt poliittista blogia vuodesta 2013 asti ja käyttänyt satoja tunteja tuottaen luettavaa ja katteltavaa kymmeneksi tunneksi saamatta mitään avustuksia. Siinä missä nämä feministit ja kommunistit rapii hömppäjulkaisujaan kasaan verottajan multa viemillä rahoilla. Esimerkiksi aloittelevan kellaribändin jäseniä ja uutta nettiuutissivustoa avaavia ihmisiä verotetaan, ja heidän rahansa annetaan poliitikkojen selkiä oikealla tavalla rapsutteleville kilpailijoille. Millä ihmeen argumentilla tällainen ryöstetyllä rahoilla sikailu oikein voidaan oikeuttaa? Mutta ei tässä vielä kaikki. Ainakin musta herättää epätoivosekaista hilipöyttä sosiaali- ja terveysministeriön terveyden edistämisen määrärahan käyttösuunnitelma vuodelle 2017. Musta on hurjaa, että ihmiset, jotka ei osaa tallentaa edes Word-dokumenttia PDF-ksi, on jakamassa miljoonia euroja avustusrahoja erilaisten eturyhmien projekteihin. Näistä rahaviroista, koplauksista, kytköksistä ja suhmuronneista voisi todennäköisesti rakentaa vuokaavio, jollaista tämä planeetta ei ole aikaisemmin nähnyt. Sitä voidaan tietysti aina pohtia, olisiko hyvä vaan leikata kaikki veronmaksajilta kolmannelle sektorille kaadetut tuet, vai millaiseen logiikkaan perustuen osa tuista säilytetään ja mitä ei. Henkilökohtaisesti mä olisin valmis lakkauttamaan kaikki tuet kolmannelta sektorilta, tai sitten kompromissiesityksenä säilyttää korkeintaan tietyt nuorten harraste- ja liikuntatoiminnan tuet, niistä kun saadaan pitkäaikaisia konkreettisia hyötyjä. Totta kai tästä alkaa välittömästi itku ja valitus sydämettömästä porvarista, joka haluaa viedä uhridemografeilta leiväsuusta ja sukatkin jalasta. Jokainen julkisella rahalla puuhasteleva eturyhmänsä edustaja tietysti näkee just oman tekemisensä täysin korvaamattomana toimintana, jota ilman Suomi on jollain abstraktilla mittarilla tietysti huomattavasti huonompi paikka ja on vaarassa tippua jossain sivistysvaltioiden mielikuvitusrankingissa viimeiseksi. Ja tähän syyllistämiseen lähes koko julkisrahoitteisen kolmannen sektorin olemassaolo perustuu. Tulosiirroilla on luotu tukimekanismi, on synnyttänyt ihmisiä ja yhteisöjä, jotka on saamistaan tulosiirrosta riippuvaisia, joten tuen lopettaminen voi esittää automaattisesti ihmisoikeusrikoksena ja henkilökohtaisena hyökkäyksenä jokaista tuesta hyötyvää kohtaan. Todellisuudessa tuet lopettamalla me vaan annettaisiin niille oikeasti halutuille ja oikeasti hyvinvointia tuottaville kansalaisjärjestöille, taiteen muodoille ja muulle yhdistystoiminnalle paremmat edellytykset, kun ne voisi tukihakemusten sijaan keskittyä tekemään sitä, missä niiden pitäisi olla hyviä ja millä ne voi tehdä vähän rahaakin.
Ihan näin esimerkinomaisesti. Ei tää maa tai ees tää planeetta tarvitse veronmaksajien lompakoista monikulttuurijärjestöjen yhteistyöverkoston kautta rahoitettua Askelten Palo ry, Pasos de Fuegoa. Saatiin mitään muutakaan hevonvitu humppajärjestöä yhtään mihinkään. Jos täällä Pohjolassa halutaan ylläpitää uljota latinoperinteitä, niin esimerkiksi legendaariset Machu Picchun veljekset puhalteli panhuiluihin Oulun keskustassa jo 90-luvulla. Mä satun tietän tää siksi, kun olin silloin rotuorilla sijainnessa perheyrityksessä töissä ja kesät sillä kuunneltiin raikkaita soundeja suoraan Andeelta. Tää poppo on luonut omalla työllään eli katumusisoimalla, myymällä levyjään ja korujaan varmasti enemmän kulttuurivaihtoa ja hyvinvointia kuin mikään veronmaksajien rahoilla kantapäähyppyjä ja kärrynpyöriä tekevä humppaorkesteri. Puhumattakaan nyt niistä yhden ihmisen vessanrakennusprojekteista Afrikkaan, poliittisten eturyhmien ja sidosryhmien lahjuksia, subjektiivisen estetiikan eli taiteen ja kulttuurin tukia ja niin edespäin. Mikään näistä ei ole tarpeellinen tai valtion ydintehtäviin kuuluva toiminto, jota olisi perusteltua rahoittaa veronmaksajien rahoilla. Ja siksi ne tuet tulisikin välittömästi lopettaa. Puostelkaa perkele omilla rahoillanne, niin kuin me muutkin.